何叔明天招手。哎呀，妈妈。何叔明天招手。赢了，赢了。哈哈哈哈哈哈！哎呀妈！对，乖乖，乖乖，乖乖。Näin on kyllä, jos mikään taiteen. Niin, sitten tähän piti panna me tosiaan kaksi munaa. Tai yksi riittäisi, mutta me laitan kaksi munaa. Noin. Jumalan. Onneksi on tuossa kyllä. Hyvin meni. Kiitos. Sitten se koitetaan nuo vielä. Onko nyt vielä jossain siellä 2 senttiä, mihin pitää vielä kiinnittää huomiota? Vittu sana alkaa olla nyt varmasti kiissä. Joo, parempi kun ei enää lääky. No, mutta siis se on. Mä en lusikalla voisi onnistua levittää paremmin. Tässä on aika kauhoa, että se olisi täällä niin paljon. Mitä löytyy? On joo. Oleo. Oleo. Eli kansa kiinni. Ja otetaan tää tänne.